Niin, en mieti. Ei mulla tästä edes mittaa. No ei kai se niin tarkkaa ole. Laitat sen sen koneen päälle. Olikin. Joo. Pitää ruveta tuota... No mennäkö tiiä, että... Tutki taas tästä. Onko se nyt tää? Tähän on. No toi. Hetkinen, menikö se sittenkin suoraan tuonne? Meni. Voi sen laittaa se sitten. No mä katsoin, että se olisi ollut sen muuntajan takana. Ei se sitten ollutkaan. Tää erotusmuuntaja ei sitä kestä. Nyt se on siellä. Mitä se tekee? Se vilkuttaa tää kaikkia. Miksi se vilkuttaa kaikki? Onko se rikki? Ei. Mitä se nyt tekee? Se sekoittaa tätä. Siis, jos se nyt sekoittelee sitä siinä... Niin, niin sen pitää katsoa, että ne menee sekaisin. Hienoa. Sitten pitää katsoa, että siitä tulee kiinteä pallo. Ai pitää katsoa? Joo. Tässä istutaan. Mitä? 3 tuntia se kestää? 3 tuntia 30 minuuttia. Eli ilmeisesti me nyt sitten... Eihän tästä hyvää tule. Pitää, jos no, tästä tulee testata. Ihan niitä on testille. Tällainen kun alkaa hurnuttamaan ja tuossa yrität nukkua, niin tota... Se pitäisi tehdä nopeammin. Olisiko mun pitää sekoittaa? Mä en oikein tiedä. Lukeeko siellä oikeasti siellä ohjelmassa, että se sekoittaa itsekseen? Kyllä sen pitäisi niinku sekoittaa. Mistä olisi tahko näistä tietää? Nythän sieltä ei tukku puolikas leipä. Kun... Kyllähän se nyt kohoaa. Miksi ei voi tehdä sillä vim vim vim? Miksi se pitää tehdä noin hitaasti? No niin. Nyt vasta. Mikä toi juttu on? On tää vaan hieno laite. Kiitos Mikolle. Saatiin tännekin talouteen tätä uutta tekniikkaa. Kato mikä pallero. Juuri Amerikasta saapunut huipputekninen innovaatio on mitä? Nyt jo täällä. Sä oot kun pikku lapsi, katselen siinä tota... Tää? Mä en tiedä, eroaks mä mitenkään tästä hommasta. Eikö se on nyt kiinteä pallero? Joo. Kai tää kone itse osaa päättää. En minä tiedä, mitä tää päättää. Päättääks tää yhtään mitään? No nythän siinä on ihan selkeä taikina. Nyt se varmaan pitää laittaa kohta kiinni. Ei tässä on mun mielestä kytky. Voi helvetti. Eikö se on automaattinen? Ei, mutta siis tässä ei ole mitään, mikä tunnistaa, että tää luukku on auki. Mm, mutta ei sit nyt kannata avata sitten, kun se on... Siis vasta sitten kiinni, kun se alkaa paistaa. Onko se nyt, kohottaako se sitä nyt? Joo, kohta sitten, kun se lopettaa. Kyllä se on pallero. No eihän se vielä mitään lämmittää. No kun mä mietin, että lämmittääkö se vähän sen sitä, että se kohoisi nielukkaammin. Kyllä se sitten kannattaa, kun se on, että katso mikä pallero. Tää on kyllä hieno. Nythän mä aletaan syömään terveellistä leipää. Pitää ostaa vaan kaupasta jotain niinku siemeniä ja haitamaan mun muuta paskoja, niin sit tehdään tällä. Hei, ja kaikki ihmiset, hommatkaa leipäkone. Tämä lähentää teitä. Voitte yhdessä katsella. Ai, kun se on ihana. Kuuluuko sit tulla tollanen? Ai, sitten taas lukikin, että se pitää katsoa, että sitten tulee kiinteä pallo. Siis jos sä laitat ajastimen päälle, niin oot sä muka yöllä katsomassa, että siitä tulee kiinteä pallo, hä? En, mutta sitten pitää luottaa vaan, että tää tekee vitun pallot saatana. Kyllä se nyt hiikkaa sitä. Tää näyttää aika perkuminolta. Jos tää on tota... Jos tää oikeesti hinkkaa tätä 3 tuntia. Paljon se kello muuten nyt? Paljon? En mie tiiä. Näkyyks mistään? Kello on tuo 6. Onks täs niinku, onks se niinku 3 tuntia 26 minuuttia joo. Valmis sit vasta? Joo. Älä vitti, ihan oikeesti. Joo. 3,5 tuntia. Joo.
No ei huolisi nyt, että tää loppuu, tää vai? Mä olisin halunnut laittaa melkein ton sähkömittarin tohon väliin ja katsoa, että kuinka monella sadalla eurolla tää vetää sähköä tässä. Niin, että onko hyvä leipä sit kumminkaan niin halpa. Onhan tässä tietysti se, että sä tiedät tasan tarkkaan, miten sä tonne laitat. Tuo näkää tuo annostus, se on 2,5 desin taikina tänne saa laitettu. Niin tuohon taikinaanhan sit voi laittaa ihan mitä haluaa. Mut kohoksi, sehän on lihonut. Eikö siinä menee ilman? Siis lopeta jo. Tässä on vielä 2,5 tuntia hyvää aikaa, tietsä, hieroa sitä siinä. Pitäisikö laittaa luukkukin vai haluutsä kattoo? No kyllä tää nyt on niin mielenkiintoinen. Tehdäänkö me 3,5 tunnin video tästä hommasta? Eihän tästä nyt, kun minä huolen, että tulee hinkkaaminen loppuun ja tuo asettuu tuo vehe. Nyt mulla oikeesti väsyy se käsi. Eikö pitää olla asento? Niin. Me laitetaan luukkukin. Tullaan kattoo sit, luotetaan ja tullaan kattoo sit 9 minuuttia sieltä. Sitten jos sä hikkaa vielä 9 aikaankin, niin sit siinä on yhdessä. Tää on tää hieno peli. Hei, tää isonee koko aika. Kohta saa kuulkaa leipää. Siis tämmönen leipäkonehan on, se on suunniteltu Into Kiinassa 1876 ja sen suunnitteli semmonen herrasmies kuin Mr. Leipä. Mikä takia mun kuvat näyttää siltä, että ne on maa painovoimaa? Kuka ne on tosiaan? Mitkä helpotin kuvat? Katsotaan. Kuvat? Kuka? Kuka? Varmaan sen takia, kun mä ehkä nostin jonkun tohon. Mä ehkä kävin pieni arviointivirhe tässä, mutta... Mä olisin laittanut sen muuten ton leipäkoneen päälle, mutta kun tot kantta pitäisi varmaan joskus aukoa. Mitä sä muuten laitoit tonne taikinaan? Voit sä kertoa? Häh? Persilmäkkeet ja sitten vähän hiivaa ja voita. Persilmäkkeitä? Mitä ne on? Millä nimellä? Siis sunnuntai... Tot vehnäjauhoa, laitoit siihen, mitä mä ostin? Täh? No mikä siihen? Tule tänne näin. Käytiinkö äsken ylhäällä? Tule tänne. Ei vähän nuhkipaikka. Meitä, tule tänne näin. Missäs kissa on? Pallo. Tuo pallo. Pallo. Missä paten pallo? Tää on muuten kiva koira, tää tuo... Ha, pallo hae. Missä se on? Ei se siellä mun jalkojen välissä oo. Missä pallo? Tuo ratti. Tuolla. Pallo! Hae pallo! Missä se muuten on? Onko se vielä siellä hukkateella, kun se meni tänne jonnekin? No, en tiedä. Täällä on ne tääratti. Täällähän on kivempi tääratti. Pate! Katsotaas, onko pallo täällä jossain. Täällä ei kyllä näy sitä missään.
Ei se varmaan, kyllähän se tähän on pakko olla, kun... Siis silloin kun se toi sitä palloa tohon... Täällä on kissa käynyt vääntämässä saissen. Missäs täällä on se... Jutska. Onko se täällä välissä jossa? Tossa. No niin, pallo on luovutettu nyt. Tuo pallo. Anna pallo. Anna pallo mulle. Tähän näin. Anna pallo. No niin. Anna pallo mulle. Hei. Anna pallo. Tiputa. Irti. Millä sanalla se saa irti? Irti. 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 Ei ku irti. Irti. Ei tää nyt oikee toimi, tää pallo. Se on nyt 6 minuuttia. Irti. Taikinaa. Ei se anna mulle tuu palloa. Pate. Kohta tiedot. No ei, ne nyt. Irti. Irti. Annas mulle se. Ei se anna. Pate. Hei, irti! Annas pallo mulle. Noni, irti! No, irti! Anna pallo! No siihen niin. Irti! Kiitos! Ei sankkii. Pitäis lähteä kyllä ulos, lähetään kyllä vielä heittelee jossain kohtaa sulle palloa. Täällä oli kuulemma lastentarha tai leikkitarha koolla. Kissa ja koira veti kuulemma pallolla ees taas. Kauan tuo hiukkaa? En tiedä, hyvä. Tuo on oikein superhiukkaa. Se on se Mr. Leipä suunnitellut sen 1855. Mitäkään sanaa tuolla se hiukkaa? Missä on? Kolme ja puoli tuntia, jos tunti hinkkaa. Ei silloin ollut noin hienoja jauhoja, kato, niitä piti hinkata vähän enemmän. Mun on pakko mennä katsoa, miltä tämä näyttää. On kyllä hieno vehe. Nyt siinä lukee 3.18. Eikö siinä... Sehän vähenee koko aika. Kauankohan se meinaa hinkata? Se nyt hinkkaa siinä. Katsotaan nyt sitten oikeesti tos kohtapuoli uutta videoa. Tää videon nimi olkoon nyt sitten ihan uusi tekniikan riemuvoitto. Leipäkone yksi, osa 1. Osa 2 tulee vielä tänään. Malttakaa mielenne. Tämä on varmastikin minulle aivan yhtä jännittävää kuin teille siellä kotikatsomoissa tämä seuraaminen. Leipäkone osa 1.